Sinä! Mitä? Me kuulin tänään sen, että ne ois satana haukkunut mua kotirosvoksi! Niin keltä? Mitä vitun väliä silloin mistä mies sen kuulee? No niin, haastakoon vittu se saatana, kuka puhuu semmoista. No mitä vittu se semmoista satana sanoo? Joo. Se oot sanonut, että me on kotirosvo. En tasan tarkkaan mies on kotirosvoksi, jos sanon. Se nyt voinut viedä vittu koska vaan mun kamala, jos sä sit halunnut. Niin, no syytetään se, että me on vetänyt sinun pöytäkin saatana. 3 ihmistä voi todistaa sen, että sä oot sanonut, että minä oon kotirosvo. Anko ne 3 ihmistä syvälle vittu. Mikä sulla nyt vittu on? Mikä mulla on? Niin. Mikä mulla on? Vittu kehtaat edes kysyä. Me suutuspäissä on saattanut sanoa silloin, kun ne hävis ne töötit. Mutta ei me sitä tarkoita. Kyllä me sinun vittu luotaan ihan 100% vittu. Niin. Ja silti haukut mä oon kotirosvo. Me on suutuspäissään sanonut. Saatathan sekin sanoa suutuspäissä, että kun se jos se raivostut mulle, että vittu me tapaa sen raappan. Mutta et se ei sitä loppujen lopuksi tarkoita. Niin sano sinne päinkään. Niin, mutta siis saatat. Siis se on semmonen vertauskuva. Mutta jos me vielä kerran kuulen, me on takana, että sulla lähtee ne viimeisetkin sormet.